Ilmakehän hiilidioksidipitoisuuden nousu on keskeinen ilmastonmuutoksen aiheuttaja. Hiilidioksidimolekyylin osana oleva hiiliatomi on mukana maapallon hiilen kiertokulussa. Ilman ihmisen vaikutusta hiilen kierto olisi tasapainossa ja ilmakehän hiilipitoisuudessa tapahtuisi vain hyvin hitaita muutoksia. Miten hiilen kierto toimii ja mikä on sen rooli ilmastonmuutoksessa? Hiiltä, kuten muitakin alkuaineita, on maapallolla tietty muuttumaton määrä, jos jätetään meteoriitit ja muut avaruusmatkailijat huomiotta. Maapallon hiili jakautuu 4 päävaraston kesken. Nämä varastot ovat maabiosfääri, meret, litosfääri ja ilmakehä. Maabiosfääri tarkoittaa yksinkertaisesti sitä osaa elollisesta ympäristöstämme, joka ei ole merta. Maabiosfäärin hiilen kokonaisvarasto on noin 4000 gigatonnia. Se jakautuu edelleen elollisiin eliöihin ja maaperän orgaaniseen ainekseen. Elollisen hiilen varasto on noin 800 gigatonnia. Pääosa siitä on metsien puissa. Maan orgaaninen aines muodostuu hajoavista kasvinjätteistä ja muusta eloperäisestä aineksesta. Maaperän hiilivarasto on 2000 gigatonnia, ja ikiroudan vankina on suunnilleen saman verran. Meressä on paljon hiiltä. Merivedessä on noin 10 kertaa enemmän hiiltä kuin maabiosfäärissä kaikkiaan, eli noin 40 000 gigatonnia. Suurin osa tästä on epäorgaanisessa muodossa. Merien eliöstön varasto on melko pieni, vain muutama gigatonni. Litosfääri, eli maan kuori ja vaipan ylin osa, on maapallon suurin hiilivarasto. Litosfäärin varasto on 1000 verroin suurempi kuin muut varastot yhteensä. Sieltä löytyy noin 100 miljoonaa gigatonnia hiiltä. 4/5 tästä hiilestä on karbonaattimineraaleissa, kuten kalkkikivessä ja dolomiitissa. Loppuosa on orgaanisista aineista muodostuneissa kerogeeneissä ja muissa fossiilisissa kerrostumissa, joita käytämme energianlähteinämme, kuten öljyä ja hiiltä. Ilmakehän varasto on suhteellisen pieni. Tällä hetkellä noin 850 gigatonnia hiiltä. Siis samaa luokkaa kuin elävän eliöstön varasto. Mutta juuri ilmakehän varaston muutokset muuttavat voimakkaasti elinoloja maapallolla. Hiili on tärkeä elollisen luonnon rakennuspalikka ja se kiertää maapallon hiilivarastojen eli maabiosfäärin, ilmakehän, merien ja litosfäärin välillä. Noin 1/4 ilmakehän hiilivarastosta siirtyy maabiosfääriin ja meriin vuosittain, ja lähes sama määrä palaa joka vuosi myös takaisin ilmakehään. Kasvit sitovat fotosynteesissä vuosittain noin 1/7 ilmakehän hiilestä ja siirtävät sitä maabiosfäärin ravintoketjuun. Hiili kulkee kasveista kasvissyöjiin ja siitä eteenpäin lihansyöjiin ravintoketjussa, ja se toimii eliöiden rakennusaineena ja energian kantajana. Lopulta hiili on hengitetty takaisin ilmakehään tai päätyy kuolleen biomassan mukana maan orgaaniseen ainekseen. Siellä hajotus vapauttaa ajan myötä lopunkin hiilen ilmakehään. Ilman ihmisen kiertoon tuomaa lisähiiltä, joka vuosi lähes sama määrä hiiltä, joka näin maabiosfääristä ilmakehään vapautuu, sitoutuisi takaisin maabiosfääriin. Sama tasapaino koskee meriä. Ilmakehästä meriin päätyy noin 90 gigatonnia hiiltä vuodessa. Hiilidioksidi liukenee meren pintakerrokseen ja siirtyy kemiallisin, fysikaalisin ja biologisin mekanismein syvemmälle mereen, missä hiili päätyy mukaan valtamerien vesikiertoon. Se on hidas kierto, mutta vuosituhansien kuluessa valtaosa syvään mereen päätyneestä hiilestä palaa pintavesiin ja takaisin ilmakehään. Meren hiilestä pienen pieni osa, noin gigatonnin 1/5, sedimentoituu merenpohjalle.
Se päätyy kalkkikiveksi ja muiksi karbonaattimineraaleiksi ja pikkuhiljaa litosfääriin. Kerogeenejä, eli fossilisoitunutta orgaanista ainesta, syntyy esimerkiksi matalissa merissä ja soissa, kun eloperäistä ainesta hautautuu ja painuu alas litosfääriin pitkien ajanjaksojen kuluessa. Kerogeeneissä litosfääriin päätyy myös noin gigatonnin viidennes hiiltä vuodessa. Nykyisestä kivihiilestä suurin osa on noin 300 miljoonaa vuotta sitten kivihiilikaudella muodostunutta. Litosfäärin varasto on siis suuri, mutta hyvin hidasliikkeinen. Tasapainotilassa suunnilleen sama määrä hiiltä siirtyy vuosittain litosfääristä ilmakehään ja palautuu edelleen takaisin ilmakehästä litosfääriin. Hiili siirtyy litosfääristä ilmakehään pääasiassa vulkaanisen toiminnan ja rapautumisen kautta. Ihmisten toiminta palauttaa litosfäärin hiiltä ilmakehään kuitenkin moninkertaisesti enemmän kuin sieltä luontaisesti palaisi. Fossiilisten polttoaineiden käyttö ja sementin valmistus vapauttavat hiiltä ilmakehään kymmenkunta gigatonnia vuodessa. Lisäksi maankäytön muutokset, eli pääasiassa metsien hävittäminen, vapauttavat biosfäärin varastosta hiiltä ilmakehään noin 1 gigatonnin vuosivauhdilla. Jos kaikki ihmistoiminnan vapauttama hiili jäisi ilmakehään, ilmakehän varasto kasvaisi noin 2 kertaa havaittua nopeammin. Maabiosfääri ja meret pystyvät siis tällä hetkellä nappaamaan varastoihinsa noin 1/2 ilmakehään tulevasta ihmisen tuottamasta lisähiilestä. Maabiosfäärissä, merissä ja ilmakehässä on vain 1/1000 koko maapallon hiilestä. Ilmakehän hiilivaraston osuus näistä 1000 on vain 2%. Ihmisen ilmakehään tupruttama vuotuinen hiililisä vastaa puolestaan noin 5% siitä kokonaismäärästä, joka vaihtuisi luonnollisestikin maabiosfäärin, merien ja ilmakehän välillä. Eli jos kaiken maapallon ilmakehässä olevan hiilen muuttaisi kivihiileksi ja levittäisi Suomeen, tulisi sitä noin 2,5 metrin kerros joka niemeen ja notkelmaan. Kuvitellaanpa sitten, että Helsingin Hanasaaren voimalan noin 500 000 tonnin kivihiilikasa vastaisi koko maapallon hiilimäärää. Litosfäärin ulkopuolella tästä läjästä olisi vain 10 kuorma-autollista ja ilmakehän hiilimäärä vastaisi kasassa noin 5 kuutiota. Ihmistoiminnan aiheuttama vuotuinen hiililisäys puolestaan olisi tässä mittakaavassa vajaa kottikärryllinen. Ilmakehän hiilen lisääntyminen on siis määrällisesti melko pieni hiilen varastoihin ja virtoihin nähden, mutta se on suuri ilmakehän varaston mittakaavassa. Tässä vielä kerran hiilen eri määrät päävarastoissaan sekä virrat varastojen välillä. Teollistumisesta, eli noin 1700-luvun puolivälistä lähtien, hiilen määrä ilmakehässä on noussut noin 40%. Ja koska hiili on niin keskeinen kasvihuonekaasu, niin jo pienikin pitoisuuden lisäys ilmakehässä vaikuttaa voimakkaasti olosuhteisiin maapallolla. Hiilen kierto sinänsä jatkaa pyörimistään ihmisen toiminnasta huolimatta, mutta ihmisen tuottama häiriö siinä uhkaa pilata ihmiskunnan omat elinolot. Ekosysteemien luontaiset kierrot täytyy ottaa huomioon suunnitellessamme tulevaisuuttamme. Muuten ihmiselämän mahdollisuudet maapallolla vaarantuvat.